Moi! Kiinnostaako yrittäjyys tai yrittäjämäisten osaamisten opiskelu? Satakunnan ammattikorkeakoulun yrittäjän tutkinto-ohjelmasta valmistuu Tradenomiksi. Koulutus toteutetaan verkko-opintoina. Opiskelijoidemme mukaan vahvuuksiamme ovat huolella koottu opintokokonaisuus, luonnikas opiskelija-auttava opetiimi sekä laaja vapaus tuunata omia valintoja omiin opintoihin. Tällä videolla näet niin opiskelijan kuin opettajan arkea. Koulutus tarjoaa mahdollisuuden verkostoitua muiden yrittäjähenkisten opiskelijoiden kanssa. Moni onkin löytänyt yhteistyökumppaneita opiskelukavereistaan. Opiskelijoidemme monipuoliset taustat ovat rikkaus. Meillä on monenikäisiä, näköisiä ja kokoisia opiskelijoita, joten muilta oppii takuulla jotain uutta. Myös ryhmätyöt onnistuvat verkossa. Olitpa sitten mistä päin Suomea tai maapalloa tahansa. Koulutus sopii sinulle, jos toimit yrittäjänä tai olet kiinnostunut yrittäjyydestä. Mikäli sinulla on toimiva yritys, niin voit suunnata osan opinnoistasi yrityksesi kehittämiseen. Arvolupauksemme on, että pystyt opiskelemaan niin yrittäjyyden kuin muun työnteon ohella. SANK tarjoaa mitatusti Suomen laadukkainta opetusta. Me yrittäjäopet olemme rentoja ja kannustavia. Tradenomin tutkinto mahdollistaa monenlaisia työtehtäviä. Yrittäjäksi ei ole kuitenkaan pakko ryhtyä. Saat monipuolisen osaamiskokonaisuuden, olitpa sitten palkkatyössä tai yrittäjä. Jos kiinnostuit, löydät lisätietoa meistä vaikkapa hakusanoilla SANK yrittäjän tutkinto. Olemme juuri päivittäneet opetussuunnitelmamme. Kannattaa hakea tähän koulutukseen, jos haluat monipuolisen kattauksen tämän päivän osaamisia. Yrittäjän tutkinto-ohjelma on mukana kevään yhteishaussa.